Jees, ja iltaa taas. Ja uutta kauppakassivideota. Taas. Saatte kärsiä. No, painakaa stoppia, jos ette jaksa katsoa tätä Dinon vettä, 5 litraa. Hei, ja muistettiin tämän veden hinta väärin, että se olisi ollut 1,41. Ei ollutkaan, vaan se oli 1,14. Ja 8 litran vesi olisi ollut... 91 senttiä, kun se oli. Niin, eli pakkaus maksaa. Mutta se oli niin hankala mallinen. Se oli aivan kamala tonkka se 8. Joo, se sellainen iso neliskanttinen. Sitten oli Bimbo ja kävi toi Bimbon autokin tuossa noin pihassa aamulla, nähtiin kun me ikkunasta kun se meni. Siinä oli tollainen valtava nalle siinä autossa. Ja sitten taas vähän piitsille juomista. Tämmöstä löytyy. Ja tommosta. Tästä tulee makutestiä luultavasti. Joo. Tulee. Ja mitäs kaikkea siellä oli? Mars-patukkaa. Pountia. Pountia tämä. Joo. Ja tämä milkkivei on semmoinen, mistä patukasta tykätään muutenkin. Joo. Se on ihan mielenkiintoinen. Milkkivei makusta maitoa. Kyllä. Vähän erilaita makkavaa. Sitten oli tämmöistä leikkelettä. Ne on nämä pikkupaketit, että eipä niistä just riitä kuin 9. Tai puoleksi tois. Kerroks, että... Tuon näköistä. Sitä edellistä on pikkusen jälleen nostettiin vähän lisäksi tästä. Ei varmaan huomenna. Joo. Saa huomenna ostaa taas lisää. Joo, se... Täällä on tosi pieniä noita kupakeita. Joo, niin, nämä on pieniä pakkauksia ja sitten se liha on lopulta niin kuin saman hintaista kuin Suomessa se leikki. Ja sitten jos siinä oli Bimbo-auto, niin sitten siinä oli Pepsi-autokin tänään. Siinä pihassa näkyy oleva. Ja tällaista Pepsiä. Tästä tulee makutestiä kanssa. Onko tämä samanlaista kuin kotimainen? Ja sitten saatiin tämmönen lahja, kun käytiin kiinalaisessa syömässä. Joo, täällä oli semmoinen hyvä ja oikein mukava kiinalainen ja kiinalainen paikka, missä käytiin syömässä ja sieltä sai sitten tämmösen. Olisi saanut vielä jonkun sotinkin päälle ja joo, talon viskiä tai likööriä, sitten me oltiin vaan silleen, että ei. No thank you. Ja ne on ihmettelyt. Se kattoi ihan niin kuin, että ei kun talon lasku, niin. No ei kiitos. Niin, te olette suomalaisia. Ettekö te ota yhtään? Mutta olitte ihan niin kuin... Tai ne oli siellä siis. Noniin. Tällainen siis saatiin. Joo. Jonkun näköinen kalenteri. Joo. Mutta siinäkö oli ostokset? Oli. Siinä oli ostokset. Joo. Kiitos, että jaksoit katsoa tänään. Joo. Yes. Peukuta ylös tai alas. Yes. Moi. Moi.